No niin, huomenta Miukkiin puolesta. Eli minä olen Heinosen Merja Eksotesta ja vammaispalvelujen johtaja. Pahoittelen jo nyt, jos minun ääni meinaa välillä sortua tai yskin paljon, niin minä olen aika kovassa flunssassa, että se vaikuttaa nyt vähän tähän, mutta toivotaan, että ei häiritse. Joo, hei vaan kaikille. Minä olen Pesosen Kaisa Eksotesta ja nyt sitten Merjan kanssa täällä puhumassa tästä aiheesta ja itse asiassa vähän aiheen vierestäkin, koska sinällään tämä määrämuotoinen kirjaaminen on vain yksi osa sitä isoa kokonaisuutta, mitä meillä nyt sitten meidän organisaatiossa työstetään. Meillä on vähän vuoropuheluna nyt ajateltiin vetää tämä, eli Kaisa kertoo enemmän tästä määrämuotoisesta kirjaamisesta ja sitä teknistä puolta, ja minulla on sitten muutamia johtamisen näkökulmia nostettu tänne. Et osittain oli paljon samoja näitä johtamisen näkökulmia jo tuossa apotissa, että ihan samoja meilläkin, mutta sillä lailla vuoropuheluna pyritään tätä vetämään. Tähän ensimmäiseen kuvaan, niin olen koonnut sitä oikeastaan semmoista laajempaa kokonaisuutta ja isompaa kuvaa, mitä Eksotessa tapahtuu ja oikeastaan siellä niin kuin tietohallinnon puolella tapahtuu. Tuossa keskellä on niin kuin meitä lähellä oleva kokonaisuus, eli asiakastietojärjestelmän kehittämistyö ja liittyen nimenomaan kantapalvelujen käyttöönottoon. Ja siellä me tasapainoilla oikeastaan siellä on toisella puolella sitä vaakakuppia niin sanotusti on nämä laki ja erilaiset kansalliset määräykset, määritykset ja eri viranomaisilta tulevat velvoitteet, joita täytyy täyttää. Ja toisella puolella toisaalta sitten niin kuin siihen palvelutuotantoon ja toimintaan kirjaamiseen liittyvä kokonaisuus, miten me saadaan ne toteutettua sinne ja millä tavalla tehdään yhteistyötä sitten meidän päässä näiden tahojen kanssa, jotka niin kuin, vastaa meillä esimerkiksi niin kuin, IT-infrasta tai muusta. Ja tosiaan tuossa nyt niin kuin Vaassa on tätä sosiaalihuollon asiakastietojärjestelmäkuvioa ja sitä tasapainottelua, mutta oikeastaan sitten tuolla isommassa kaaressa on muita asioita, mitä täytyy ottaa huomioon, kun sitä järjestelmää rakennetaan. Eli siellä on UNA-hanketta, asiakkuuden hallintaa, toiminnan ohjausta, kehitetään. Sähköinen asiointi on yksi meidän organisaation painopiste myöskin. Toisaalta meillä on tiedolla johtamisen tämmöisiä hankkeita ja projekteja ollut, ja se on yksi sellainen, niin kuin mihin kiinnitetään toki huomiota tulevaisuudessa varmasti entistä enemmän vielä, ja pyritään löytämään siihen ratkaisuja, ja meillä ollaan nyt data-altaita ottamassa käyttöön, ja tämmöinen tekoäly, robotiikka, niin tulee kovaa vauhtia siellä. Ja sitten vielä tietysti tämä sote-maakuntauudistus ja siihen liittyvät valmisteluhankkeet, esimerkiksi henkilökohtaisen budjetoinnin pilotti- tai valinnanvapauskuviot, millä tavalla ne huomioidaan. Et nyt kun tehdään sosiaalihuollon asiakastietojärjestelmää, niin me koko aika kuitenkin huomioitava nämä kaikki, mitkä siellä isolla kehällä siellä on saman aikaan olemassa. Ja johtamisen näkökulmasta tämä on melkoinen haaste, että tuossa aamullakin, kun Kaisan kanssa junalla tänne tultiin ja se, miltä aamu tuimaa tuossa kuuden jälkeen, tykitti näillä eri termeillä ja näytti kaavioita, niin kyllä siinä niin kuin miettii, että alkaako tässä juna mennä ohi vai miten tässä niin kuin pysyy ajan hermoilla näissä kaikissa asioissa, että se ei ole, niin kuin, ei ole helppo tehtävä varmaan niin kuin johtamisen näkökulmasta. Että tämä on just tämä tiedon paljous, että tietoahan meille tulee ihan hirvittävä paljon nyt eri tuuteista ja voi olla, että eteen tulee jo sekin, että tietoa tulee jostain sellaisesta, mistä sitä ei välttämättä osaa katsoa enää, että siihen tarvii jo apuja ja neuvoja. Sitten mitä osaa katsoa, niin täytyy osata myöskin priorisoida sit johtajana, että mikä niistä on sitä tärkeää tietoa ja mihin juttuihin ylipäätään lähtee mukaan. Niin se tiedon paljous on kyllä semmoinen haaste meillä niin kuin johtamisen näkökulmasta tänä päivänä ja sen priorisointi. No sitten siinä tuleekin sit jo tämä työajan riittävyys, että on oikeasti, koska päivässä täytyy jotain muutakin keritä tehdä kuin töitä, niin täytyy miettiä se työajan kannaltakin jo se,
sehän se kulminoituu tuohon priorisointiin, että pitää osata miettiä se, että mihin sen työajan järkevästi käyttää, mihin lähtee mukaan. Ja niin paljon on kuitenkin jo semmoista, mihin on lähdettävä mukaan, että sitten tahtoo olla, että se muu jo karsiutuu. No sitten nämä, puhuinkin jo tuosta tiedon tuottamisen, tavat muuttuvat, että täytyy olla ajan hermoilla johtajana, että osaa katsoa ja etsiä sitä tietoa. Koko ajan tulee uusia juttuja. Ja sitten myöskin henkilökunnan näkökulmasta, että sitä henkilökuntaakin on pidettävä ajan hermoilla ja mietittävää, että on vähän niin kuin puu ja kuoren välissä, kun on kaiken näköistä, niin kuin tässäkin on tuossa asiakastietojärjestelmän alle ja tuon kantapalveluiden alle, ja vielä se tulevaisuuskin täytyy huomioida, niin täytyy miettiä, että miten se on henkilökunnan kannalta järkevää. Sitten myöskin asiakas. Asiakasta vartenhan näitä juttuja tehdään, että pitää myöskin huomioida sitten se asiakkaan näkökulma, ja kun johtajana lähtee tekemään jotakin valintoja, niin se pitää muistaa myöskin miettiä sen asiakkaan kannalta, mitä se tarkoittaa asiakkaalle, että kun me vaikka Eksoten vammaispalvelut lähdetään johonkin juttuun mukaan, niin mitä se tarkoittaa meidän asiakkaalle, että pitäähän meidän miettiä sekin asia. Ja sitten kokonaisuuden hahmottaminen, että se on tässä johtamisessa nyt niin kuin se haaste varmaan tänä päivänä, että niin paljon tulee kaikkea uutta ja muutoksia, ja sitten täytyy myöskin osata ennustaa sitä tulevaisuutta ja miettiä niin kuin sit kokonaisuuden kannalta, että mikä on järkevää, niin ei se ihan yksiselitteistä ole se johtaminen. Tässä on kuva oikeastaan siitä kokonaisuudesta, mitä tiedonhallinnan osalta nimenomaan sosiaalihuollossa ja sosiaalipalveluiden osalta meillä tehdään. Ja 2016 vuodesta alkaen meillä on pyörinyt siellä kaksi hanketta, eli Soskanta-hanke ja sitten kansakouluhanke, ja kirjaamisvalmennukset on meillä sillä tavalla jo kakkosvaiheen valmentajien valmennus on ollut, eli molemmat hankkeet on pyörinyt jo hyvää vauhtia. Ja se, että tietysti niin kuin tavoite on tuo oikeassa reunassa oleva, että tieto olisi siellä, missä asiakasta palvellaan, ja meillä, varmasti myös muissa organisaatioissa, niin tämä on ollut aika haasteellista, kun on just ollut aika pirstaleiset järjestelmät tai tietojen käyttöoikeudet ja muut, ja tämä on nyt tietysti se iso myöskin niin kuin kansahankkeen tavoite, ja sitä kohti sitten pyritään pääsemään. Ja se määrämuotoinen kirjaaminen, se tosiaan on vaan niin kuin yksi osa sitä kokonaisuutta, ja asiakastietomalli, jota tuossa apottilaisetkin äsken sen mukaisia asioita, ne sosiaalipalvelutehtäväluokitukset, palveluluokitukset, muut, mitä sieltä nousee, niin nehän on toki sitten apuna meillä. Eli voidaan niiden mukaisesti sitten myöskin kehittää sitä kirjaamista ja dokumentointia. Ja lainsäädäntö on hyvin mielenkiintoinen, koska tosiaan kun se muuttuu, niin pitäisi olla koko aika niin kuin siinä pysyä niin kuin tahdissa mukana tai mieluiten jo hieman etupainotteisesti, ja se on aika vaikeeta. Ja sitten toisaalta ei voida tehdä mitään muuta oikeastaan siinä niin kuin dokumentoinnin ratkaisuissakaan kuin se, mitä nykyinen lainsäädäntö ja voimassa oleva lainsäädäntö niin kuin sanoo ja antaa mahdollisuuksia. No johtamisen näkökulmasta tähän, niin näissä asiakirjan rakenteissa ja luokituksissa, niin, tai kun mennään tähän määrämuotoiseen kirjaamiseen, niin siinä tarvitaan hirveän paljon johtamista ja johtamisen näkökulmia, jotta saadaan niin kuin ne pelittämään ja saadaan ohjattua se henkilökunta. No sitten käyttöoikeudet on toinen, missä sitä tarvitaan. On mietittävä ihan jo se organisaatio ja toimintatavat siinä organisaatiossa. Osa on teknisiä juttuja, mutta ei kaikki. Ja se tietysti vaikuttaa ihan näihin resursseihin ja muihin. Ja tuossa mitä Apotissakin puhuttiin, että tämähän on iso kulttuurin ja toiminnan muutos, että se on ihan
ihan saletti, että sosiaalipuolelle se on vielä varmaan haasteellisempi ja iso kulttuurimuutos kuin siellä terveyspuolella. Siellä on totuttu sen kirjaamisen kannalta, mutta et meillä se on ollut aika pitkä ja laveta ja muistelen vielä vuosikausia takaisia juttuja, kun kirjaamista ei edes kaikista asioista juurkaa edes tehty, niin että on se johtamisen näkökulmasta kuitenkin, että sitä tietoa nyt saa ja on hirvittävä paljon enemmän kuin joskus 20 vuotta sitten. Mutta tämä on kulttuurihaaste, mutta kyllä se siitä varmaan eteenpäin menee. Joo, ja tosiaan se, minkä takia minä täällä olen tänään, niin johtuu siitä, että meillä tosiaan menee toi Soskanta-hanke ja on siinä mukana siellä projektityöntekijänä ja minun virka on vammaispalveluissa sosiaalityöntekijänä ja nyt reilu vuosi sitten siirryin B-työsopimuksella tuohon hankkeeseen. Ja tosiaan me pilotoidaan tätä kantapalveluliittymistä THL:n rahoituksella ja toki tehdään niin kuin se tekninen liittyminen ja kaikki siihen liittyvät asiat meillä, mutta niin kuin myös tämä iso toiminnallinen muutos pyritään viemään läpi, eli ottamaan käyttöön niitä kansallisesti määriteltyjä asiakasasiakirjoja ja se palvelutehtäväluokitus, sosiaalipalvelujen luokitus ja viemään niin kuin sinne työntekijätasolle ymmärrys siitä, että mitä kaikkea työntekijän täytyy niin kuin kirjaamisen yhteydessä ymmärtää, tietää ja muistaa, tallentaa järjestelmää, jotta ne tiedot sitten niin kuin sinne kantapalveluihin arkistoituu ja toisaalta sieltä järkevästi löytyy myöskin sitten jatkossa, eli ne metatiedot. Ja meillä Exotessa sikäli on ollut helppo tähän muutokseen ryhtyä, koska meillä on pyritty olemaan sen kehitystyön mukana ja pyritty ottamaan käyttöön niitä erilaisia kansallisia asiakirjoja siinä tahdissa, kun niitä on tullut. Ja kuitenkin niin kuin meillä on ollut pitkään jo esimerkiksi aika lailla tämän nykyisen palvelutehtävän luokituksen mukainen tapa arkistoida järjestelmää tietoa. Eli sinällään niin kuin uskoisin näin, että jossain muualla voi olla niin kuin paljon isompi muutos ja suurempi haaste kuin meillä, mutta silti tämä on ihan valtava iso juttu ja meillä on osaltaan aika iso haaste toi aikataulu, eli nyt rakennetaan meille kokonaan uutta tuotanto-effikaa, eli tuossa kun kuuntelin Apotin järjestelmän rakentamista, niin me tehdään sitä samaa, tehdään se omaa tuotteeseen ja tiedon kanssa yhteistyössä, ja aikataulu on aika haaste siinä vastaavalla tavalla kuin työt teette Apotissa. Meillä on tässä nyt muutamia sitten nimenomaan vammaispalveluihin liittyviä dioja ja tässä meillä vammaispalveluissa on koko aika ollut oikeastaan haasteena tällainen kahden järjestelmän loukku. Mietin, että sanonko, että onko se loukku vai onko se niin kuin kahden järjestelmän käyttö, mutta se sikäli on vähän niin kuin tälleen sosiaalityöntekijän näkökulmasta loukku, koska tosiaan, että kun ei ole käyttöoikeutta molempiin järjestelmiin, vaan toiseen pääsääntöisesti, niin joku tieto on toisessa järjestelmässä, toinen tieto toisessa järjestelmässä, ja silloin, jos toiseen järjestelmään on kirjattu jotakin, niin ei välttämättä sit ole siitä tietoa vaikka sosiaalityöntekijällä tai toisinpäin. Ja tähän on tietenkin syynä se, että meillä on organisaatiossa tehty jossain kohtaa ratkaisu, että vammaispalveluissa sellaiset niin kuin hoidollisemmat yksiköt käyttää terveyseffikaa, ja sitten taas sosiaalityö ja sosiaalihuollon päätöksenteko ja kaikki suunnitelmat tallennetaan sosiaalieffikaa. Ja me ollaan nyt siinä mielessä tämän kahden järjestelmän loukussa varmasti aika pitkääkin vielä. Siinä kohtaa, sit, kun saadaan niin kuin ne järjestelmät keskenään keskustelemaan, niin se helpottaa, ja nyt siinä on jo LifeCare-työpöydän pilotointi meillä käytössä. Ja sitten lisäksi on tuo Effector-järjestelmä, eli sitten tiettyjä tietoja kirjataan myöskin sinne. Ja se on sitten taas ehkä vähän niin kuin
helpottaa sitä, koska meillä on esimerkiksi sosiaalityöntekijöillä mahdollisuus katsoa asiakkaalle myönnettyjä apuvälineitä, joita sieltä terveydenhuollon puolelta lääkinnällisen kuntoutuksena myönnetään, niin tuon järjestelmän kautta. Eli niin kuin Kaisa sanoi, että johtamisen kannalta tämä kaksi järjestelmää on ollut tosi hankala. Ja tästä on joskus muistan, kun on kokouksissa istunut ne vuosia sitten haaveiltu, että jos joskus olisi yhteinen, ja silloinhan niin kuin puhuttiin sitä, että se ei ole koskaan mahdollista ja muuta, ja nyt eletään tätä päivää, että ne on tuloillaan, niin onhan tässä tosi paljon tapahtunut matkalla. Ja sitten johtamisen kannalta tämmöinen, niin kuin meillä on kuitenkin sosiaali- ja terveyspalvelut vahvasti integroituneita, niin johtamisen kannalta se vaatii vaan sitä tahtotilaa, että lähdetään tekemään yhdessä ja mietitään niitä solmukohtia. Että tämä Effector-järjestelmän tulo niin lähti aika pienestä, että ihan vammaispalveluiden ja apuvälineyksikön yhteistyöstä. Ja sitten lähdettiin viemään niitä meidän asunnonmuutostöitä ja kaikkea pientä nippeliä sinne apuvälineyksikön kanssa niin kuin samoihin kirjoihin ja kansiin, että siitä tämä yhteistyö on sitten lähtenyt etenemään. Mutta sitä se vaatii sitä tahtotilaa, että lähdetään yhdessä niitä asioita ratkomaan. Tähän keräsin lukuja, koska tällaisia tilastopylväitä aina ainakin omasta mielestä kiinnostavaa vähän tarkistella. Merjan kanssa päädyttiin tällaiseen ratkaisuun, että otetaan 5 vuoden ajalta palvelusuunnitelmia, asiakaskertomusten määrää, päätösmäärää ja sitten tuo rajoittamispäätökset tämän vuoden osalta, koska se on yksi aika kiinnostava semmoinen niin kuin tilastollisesti tarkasteltava asia. Tässä ensinnäkin niin kuin näkyy nuo vammaispalvelusuunnitelmien määrät meillä, eli tässä on nyt 2012 vuodesta alkaen otettu, ja syy siihen, minkä takia se siitä kohtaa katkee, on, että meillä on sosiaalieffikassa kirjaaminen vähän muuttunut silloin 2012, eli meillä on CDS-muodosta siirrytty CDSI-muotoon, ja silloin niin kuin, tässä on sisällytetty niin kuin siihen CDSI-muotoon tallennetut dokumentit. Eli tästä voidaan niin kuin katsoa se, että kirjaaminen ja nimenomaan suunnitelmat on niin kuin niiden määrä on lisääntynyt. Ja tuossa niin kuin aika iso nostohan on 2014-2015 vuoden välillä. Näissä luvuissahan on samoille henkilöille tehtyjä. Niin kuin jos on tehnyt uusi suunnitelma, niin toki se on aina myöskin uusi merkintä. Mutta sitten johtamisen näkökulmasta, niin mitä mieltä Merja olet siitä, että miten niin kuin tätä voi tulkita näitä lukuja tässä? No ainakin tietysti itse ensimmäisen, kun katson, että tulee silleen nyt se positiivinen olo, että on lisääntynyt tuo suunnitelmien teko. Että eihän meillä, niin kuin taas jos katsoo sinne vuosia taaksepäin, niin kun kysyttäessä mietittiin tai annettiin tilastoja, että kuinka monelle on tehty vammaispalvelusuunnitelma, niin eihän niitä varmaan kaikilla ollut, eikä niitä varmaan vielä ole ehkä tänä päivänäkään, mutta se on niin kuin parantunut huomattavasti, ja just se näkyy niin kuin tässä, että se on lisääntynyt kuitenkin tämä suunnitelmien teko. Mutta sitten näiden asioiden tulkitseminen ja niin kuin kääntäminen tiedoksi ja sitten se tiedon jakaminen eteenpäin, niin tämäkin on, että näihin pitää olla aikaa niin kuin johdon kunnolla tarkastella ja mennä tuonne sisälle, että mitä nuo niin kuin käytännössä oikeasti tarkoittaa, että muuten voi tehdä vääriä johtopäätöksiä, että jos ei ole ihan sisällä tuossa asiassa. Että se ei ole pelkästään hyvä, että katsomalla vaan vilkaisee ja tekee tulkintoja, vaan täytyy tietää kokonaisasiakasmääriä ja kaikkea muutakin niin kuin siitä työskentelystä, resursseista ja muusta, jotta pääsee ihan sen asian äärelle. Et siinä täytyy olla valpas sitten, kun lähtee sitä tietoa jakamaan eteenpäin ja keille sitä jakaa, niin se on hirveän tärkeää tuo tulkintojen tekeminen. Muistatko muuten, Merja, mikä se kokonaisasiakasmäärä on tällä hetkellä? Paljon vammaispalvelujen asiakkaita Exotessa? Muistini mukaan vähän vajaa 2700. Et sit jos katsoo tätä
voiko sitä jotenkin vertailla tätä palvelusuunnitelmien määrää siihen kokonaisasiakasmäärään? Että... No meillähän on nyt silleen tällä hetkellä ainakin Exotes vielä, että meillä ei ole niille henkilöille, joilla on pelkästään vaikeavammaisten kuljetuspalvelu, ei mitään muita palveluita, ne heille ei olla tehty niitä palvelusuunnitelmia. Et on pyritty kysymään kuitenkin henkilöiltä, että haluatko, että se tehdään. Ja suurin osa ei ole sitten halunnut, koska heillä ei ole mitään muita tarpeita. Että siitä tulee se, että minä veikkaisin, että meillä on aika hyvin sitten sille lopulle, kenellä on sitten jo jotakin muuta. Et heti kun on joku muu palvelu sen kuljetuspalvelun lisäksi, niin silloin pitäisi jo olla se palvelusuunnitelma olemassa. Mutta varmaan vielä siinäkin on niinku kirittävää ja parannettavaa, mutta tilanne on huomattavasti paljon parempi kuin muutamia vuosia sitten. No tässä on sitten asiakaskertomusten määrät, eli siellä on niinku melkein sama havainto, tosin 2013-2014 nosto, toi 2012 on just se, kun se dokumentointi on muuttunut, eli käytännössä 2013 on niinku alettu dokumentoida kertomuksia sillä tavalla, että se nousee tähän tilastoon. Ja tietysti 2016 tuolla osaltaan varmasti myöskin niin kuin nostoa tuo se, että Imatra on liittynyt silloin Exoteen, eli Imatran kaupungin asiakkaille niin on 2016 vuodesta alkaen niin ryhdytty kirjaamaan meidän järjestelmää ja se nostaa tuota määrää osaltansa. No, tässä on sitten päätösten määriä, eli tässä on kaikki päätökset. Ei ole eritelty, että mitä päätöksiä ne on. Ja se on aika tasaista. Tuossa myös tuo 2015 vuoden lopussa jo imatralaisten päätöksiä alettiin kirjata sinne meidän järjestelmään. Ja 2016 vuoden tuo korkea pylväs varmasti johtuu siitä. Ja sitten yksi syy on varmasti 2014 vuoden nostossa, sanon, että nämä on mututuntumia, koska olen itse ollut niitä päätöksiä siellä tekemässä, niin on se, että Exoten alussa tehtiin määräaikaisia päätöksiä vuodesta 2010 alkaen, esimerkiksi asumispalveluiden osalta aika paljon, 5 vuodeksi tai näin, ja tuossa 2014 vuoden kohdalla nostaa se, että heidän näiden asiakkaiden niin kuin palvelu-uusimispäätökset selkeästi siellä. Joo, ja minä en nyt voi johtajana lähteä tulkitsemaan tätä, että meillä on päätösmäärä laskenut, kun Kaisa lähti meiltä pois. Että se on just sitä vääränlaista tulkintaa. No sitten tässä tämä erityishuoltolain rajoittamispäätökset. Eli meillä on, nyt otin näitä tuolta faktarajapinnalta näitä lukuja, niin 15 asiakkaalle, tämä oli toissa viikolla, kun me katsottiin tätä määrää, niin toissa viikon lukumäärä oli tämä, eli 15 asiakasta löytyi sieltä, joille on tehty rajoittamispäätöksiä järjestelmää, ja niitä on tehty ainoastaan niin kuin 3 päätöksen osalta, eli ne oli noi rajoittavien välineiden tai asusteiden käyttö päivittäisissä toiminnoissa, rajoittavien välineiden tai asusteiden käyttö vakavissa vaaratilanteissa ja valvottu liikkuminen. Ja niitä on tehty yhteensä 22 kappaletta, niitä päätöksiä. Ja sitten kertomusten määrä onkin sitten vähän isompi. Eli niitä rajoitustoimenpiteen aikaisia asiakaskertomuksia on tehty näille 15 asiakkaalle 3803 kappaletta. Minusta tämä on aika iso määrä. Mutta mitä Merja miettii johtamisen näkökulmasta? No, tässä on tietysti 2 vaihtoehtoa, että on hyvä ylipäätään, että niitä kirjataan, mutta sitten ajattelee, että jos noin vähälle asiakasmäärälle on tehty noin paljon, että onko sitten yksiköiden toiminnassa jotakin, että onko se sitten, olisiko se parempi, että niitä olisi tehty vähän, että se antaisi kuvan, että yksiköissä toimitaan jollakin muulla tavoilla, eikä käytetä niitä rajoitustoimenpiteitä ylipäätään. Mutta voisinko sitten taas luottaa siihen, että jos se olisi pieni, niin ehkä johtajana miettisin, että onko niitä jätetty kirjaamatta sitten. Että tämä voi niinku miettiä monesta eri näkökulmasta. Mutta tässä täytyy nyt taas tietää sitten ihan siellä yksikkötasolla se, että mitä siellä oikeasti tapahtuu ja olla niiden työntekijöiden kanssa niinku tästä
puheissa, että mikä se tilanne siellä on? No tietysti mikä hyvä asia, niin mitä muita rajoittamisia ei ole tarvittu kuin näitä kolmea. Että myös sekin on niin kuin voi sanoa, että jotain jos tilastot kertoo, niin, tai niitä ei ole ainakaan kirjattu. Tässä on vähän kansakouluhankkeen kirjaamisvalmennuksen lukuja meiltä. Eli ykkösvaiheen valmennuksessa meitä oli 13 kirjaamisvalmentajaa mukana. Ja sitten meillä on ollut myös kaksi opettajaa tuolta ammattikorkeakoulusta. Ja heidän ajatus on, että he niin kuin sitä kirjaamiseen liittyvää osaamista haluaisi vahvistaa jo opiskelijoiden osalta siellä koulussa. Ja ollaan nähty tämä tosi tärkeäksi asiaksi ja hyväksi asiaksi. Kolme meistä, 13, on vammaispalvelujen palvelutehtävä kirjaamisvalmentajia ja itse asiassa nyt miesit, kun on tähän hankkeeseen siirtynyt, niin siellä on jäljellä kaksi, jotka on siellä töissä, mutta olen vähän yrittänyt jeesailla sitten heitä ja nyt sitten auttelen myöskin jatkossakin, kun meillä on paljon yksiköissä henkilökuntaa ja meillä on aika isoja haasteita tässä kirjaamisosaamisen näkökulmasta, niin autan jatkossakin. Mutta sitten tuo kakkosvaiheen kirjaamisvalmennus, mikä oli nimenomaan enemmän niinku sote-rajapinta palveluille tarkoitettu, niinku, tai valmentajien valmennus, niin siellä on ollut 9 eksotelaista, mutta vammaispalvelujen henkilöstöstä ei ollut ketään mukana. Ja sillä lailla tämä ehkä olisi voinut mennä paremminkin, koska niin kuin minä näen, että sieltä yksiköistä olisi ollut hyvä saada mukaan sinne porukkaa. Se tapahtui silloin, kun minä olin vuorotteluvapaa. Ja minä syytän siitä häntä. Ja taas tunnen syyllisyyttä. Mutta tässä on näkyvissä myöskin sit se tietysti meille hyvä ja etu, että siellä on meidän omia työntekijöitä, mutta sitten kun tämä tulevaisuus ja nämä jutut menee eteenpäin, niin sitten käy kato sieltä hyvistä työntekijöistä sieltä kentältä sitten taas, että se on jossakin heijastuu, että meilläkin on siellä muutama paikka auki sitten. Meillä silloin ykkösvaiheessa valmennettiin niin vammaispalveluihin tai vammaispalvelujen osalta sosiaalityöntekijät, palveluohjaajat, esimiehet ja yksiköiden asumis- ja toiminnallisten yksiköiden esimiehet ja päädyttiin Eksotessa tekemään tai siihen ratkaisuun, että järjestää 2,5 päivän kirjaamisvalmennusta. Ja näissä oli vammaispalveluiden osalta 30 osallistujaa. Ja nyt tässä kakkosvaiheen valmennuksessa ne on nyt käynnissä ja siellä on sellainen konsepti, että 1,5 päivän kirjaamisvalmennus tässä kohtaa ja 7 ryhmää ja 93 työntekijää mukana siinä. Mutta tässä pitää nyt muistaa, että meillä tämä SOSKANTA-hankke, kun menee rinnalla, niin meillä on EFFICA-koulutusta eli järjestelmäkoulutusta tulossa ja siihen liittyvää työpajatyöskentelyä, että nämä asiathan on niin kuin koko aika niin kuin kulkee käsi kädessä. Että toki niissä on mahdollisuus myös niitä kirjaamiseen liittyviä asioita, mitä valmennuksissakin tulee, niin koko aika työstää eteenpäin. Kyllähän meitä tuo vuodenvaihde vähän kieltämättä hirvittää, että siinä on tarvinnut paljon johtamisen niin kuin ammattitaitoja ja kieli keskellä suuta, että saa työntekijät motivoituneeksi siihen, että käsipelillä noin 5000 päätöstä vieden siihen uuteen järjestelmään siinä joulupyhien niin kuin lomassa, niin siinä on pientä haastetta, mutta meillä on onneksi niin ihana se työporukka, että ne totesi yhteisesti, ne sopii jo, että kuka tilaa pizzaa ja yhteisiä päiviä siihen, että milloin niitä tietoja viedään. Et kun kaikesta muusta on selvitty, niin selvitään tästäkin. Et ote on hyvä, mutta siinä huomaa, jos sitä johtamisen näkökulmaa miettii, niin se kannustaminen myöskin ihan sinne työntekijätasolle on äärimmäisen tärkeää, että nämä erittäin haasteelliset kohdat siellä työelämässä, mille ei niinku, niitä ei voi niinku väistää, niin että ne on vaan vietävää eteenpäin ja kestettävä ja jaksettava sen arkityön rinnalla, niin siinä on niinku iso merkitys. No, mie
pyysin vähän Leenalta ja Hannalta, jotka on nyt ne kaksi valmentajaa siellä, jotka on näitä yksikköjen työntekijöiden kirjaamisvalmennuksia vetänyt, niin havaintoja. Ja tässä on nyt heidän havaintoja sieltä, eli työntekijät tuo koko aika esille edelleenkin sitä kahden järjestelmän loukkua ja sitä haastetta, että se on, ne on erilaiset järjestelmät ja tietysti terveydenhuollon ohjeistus kirjaamiseen on erilainen kuin sosiaalihuollon ja käsitteet on välillä vähän erilaiset, että just niin kuin Apotin esityksessäkin tuli esille, että rakenteinen kirjaaminen, määrämuotoinen kirjaaminen, niin ne on kuitenkin vähän eri tavalla niin kuin määriteltyjä käsitteitä, vaikka periaatteessa samaa asiaa tarkoitetaan. Ja tietysti ohjeet on vaihtunut aina sen hetkisen parhaan ymmärryksen mukaan ja toisaalta varmasti on niinkin, että tämä on niin kuin laajempikin havainto, ei pelkästään vammaispalvelujen osalta, mutta minä olen ollut myöskin valmentamassa lastensuojelutyöntekijöitä, niin ihan vastaava havainto sieltäkin. Eli yksikkökohtaisia ohjeita on annettu vähän eri tavoin, riippuen tietysti siitä, että mikä se asia on ollut, mistä sitä ohjetta on pyydetty ja keneltä on kysytty, koska tietysti asiakassegmentit on vähän erilaisia ja tilanteet on erilaisia, että semmoinen niin kuin yhdenmukainen toiminta ja yhteiset ohjeet on varmasti aika tärkeitä. Ja toisaalta sitten se, että niitä osataan tulkita oikealla tavalla. Eli se työntekijän ammattitaito on aika suuressa roolissa siinä kohtaa. Koska työntekijä tekee aina viime kädessä sen ratkaisun, että mitä kirjaa ja millä tavalla. Mutta siellä on keskustelua paljon herännyt ja tietysti nyt tällaiset just toi lääkehoito on yksi semmoinen haaste, että sosiaalihuollon järjestelmässä ei ole paikkaa lääkehoidon kirjaamiselle, vaikka meillä sitten esimerkiksi tuetussa asumisessa käytössä on sosiaalieffika. Miten he sitten kirjaa, jättääkö se kirjaamatta vai laitetaanko ruutuvihko asiakkaan kotiin johonkin jääkaapioveen, että ollaan annettu nämä lääkkeet vai miten tehdään? Kun he on kuitenkin terveydenhuollon ammattihenkilöitä, esimerkiksi lähihoitajat. Että nämä on niitä asioita, mitä sitten yritetään jatkossa, yritetään löytää niihin ratkaisuja. No tähän minä olen laittanutkin tämän tiedon priorisointikirjaamisessa. Tästä nyt on puhuttukin ja Kaisa tätä näkökulmaa jo puhuu, että se sisältö on tärkeä ja siihen täytyy tulla se itse ymmärrys siellä yksiköissäkin, että mitä sinne kirjataan. Ja tästä tuesta puhuinkin jo, että tukityöntekijöille, että näitä kirjallisia ohjeita ja suullisia ohjeita ja muuta pitää muistaa siinä, että kaikki pysyy sitten ajan hermoilla. Tänä syksynä Exotessa on toteutettu tällaista asiantuntijatyöryhmätyöskentelyä, siitä syystä, että meillä on pitänyt niin kuin katsoa läpi kaikki asiakirjat, mitä meillä on järjestelmässä käytössä ja nekin, mitä järjestelmää kirjata ja katsottu, että miten ne mäpätään niihin kansallisiin asiakirjoihin, kun otetaan käyttöön tätä uutta järjestelmää ja kanta yhteen sopivia toiminnallisuuksia siellä. Ja vammaispalvelujen ryhmässä on ollut esimiehiä mukana ja kolme kokoontumista on ollut tässä syksyn aikana. Ja lisäksi meillä on ollut semmoinen yksi isompi Exoten sosiaalipalvelujen esimiehistön yhteinen kokoontuminen, missä sitten ollaan niinku myöskin mietitty sitä, että kun on niitä yhteisiä esimerkiksi palvelutarpeen arviointiprosessia tai tiettyjä palveluita, joita toteutetaan niinku eri palvelutehtävissä, niin millä tavalla saataisiin niinku yhdenmukaiset käytännöt. Ja tehty sitten siellä linjauksia näistä asiakirjoista. Eli meillä on tulossa käyttöön aika paljon uusia määrämuotoisia asiakirjoja. Ja se on sitten sellainen muutos, mitä työntekijät siinä kohtaa, kun ensimmäisen kerran järjestelmän avaa ja rupeaa kirjaamaan. Että asiakirjan nimi on voinut muuttua, vaikka se tietosisältö olisi sama kuin aikaisemminkin. Ja hirmu paljon sieltä on noussut niin kuin johdollekin linjauksia, että jotain tiettyjä asioita, mistä on jotenkin vaan niin kuin menty niin kuin eteenpäin, niin nyt täytyy niin kuin ottaa kantaa, että mikä se on se, että ollaan siinä tiehaarassa, että mitä linjaa lähdetään noudattamaan. Ja tosi paljon on tullut johdolle saakka niitä linjausasioita. Ja vieläkin on jotakin, mitä tuossa joulukuun
puolella niin kuin linjaillaan sitten? Se, että tämä kantapalvelut on nyt meillä vähän niin kuin se muutosvoima, eli vie niin kuin muutakin tätä kokonaisuutta eteenpäin, niin se on tuossa kolmion kärkenä, mutta siellä oikeastaan se, mitä työntekijän täytyy ymmärtää, täytyy osata, niin se rakentuu tuosta laajemmasta kolmion kokonaisuudesta. Eli siellä ihan pohjalla on tietysti se lainsäädäntö. Se täytyy tuntea sillä tavalla, että ymmärtää miksi, miten nämä sosiaalihuollon kansalliset määritykset ja prosessit, niin miksi ne on määritelty sillä tavalla, kun ne on tehty, mihin ne pohjautuu ja millä tavalla, miten se niin kuin minun työtä koskettaa. Toisaalta sitten siellä tietojärjestelmässä, joka on se väline, kirjaamisen väline, niin millä tavalla ne prosessit siellä näkyy ja miten se prosessi kulkee siinä järjestelmässä teknisesti, mitä nappia painan seuraavaksi. Ja sitten se kantatoiminnallisuudet, että kanta-arkistointi siellä. Ja me ollaan nyt sitten päädytty tällaiseen suppiloon, eli yritetään sitä osaamista saada niin kuin monenlaisella tavalla. Siellä on, järjestetään koulutuksia, työpajatyöskentelyä työyksikkökohtaisesti. Sitten meillä on tämmöinen Skypedesk, puolen tunnin tämmöinen niin kuin käyttöönoton tuki joulukuussa, kun uusi tyhjä EFFIKA otetaan käyttöön ja päätöksiä ruvetaan siellä muuallakin kuin vammaispalvelussa voimallisesti viemään eteenpäin. Kirjaamisvalmentajat ja nämä asiantuntijatyöryhmät on tosi tärkeä tuki. Mutta myöskin työntekijälle itselleen jää aika paljon vastuuta. Ja meillä on videopäiväkirjoja tuotettu ja erilaisia videoita, niin kuin järjestelmää teknisestä toiminnasta, että sitten työntekijä voi käydä katsoa, jos ei ole aikaa just sillä hetkellä, kun on joku koulutus, niin mahdollisesti osallistua siihen niin intensiivisesti, tai sitten kun lähtee tekemään, niin tarkistaa sieltä videolta. Onko meillä juurikaan enempää aikaa? Viisi minuuttia, mennään vähän nopeammin. Joo, minä muutaman sanan haluan kertoa tästä Exote-tietojohtamisen mallista, koska tässä nyt niin kuin meillä on tehty aika merkittävää, niin kansallisestikin merkittävää työtä tämän osalta, ja tämä on Klemolan Katjan väitöskirjatyön pohjalta rakentunut, tai hän siinä väitöskirjassaan tätä tietojohtamisen mallia rakentanut. Ja tässä on nimenomaan ollut ja on ajatus yhdistää nämä sosiaali- ja terveydenhuollon tiedot, ja niiden pohjalta on mahdollisuus tarkastella niin kuin kustannusta ja kustannusvaikuttavuutta paremmin kuin pelkästään sillä tavalla, että katsottaisiin vain sosiaalihuollon tietoja tai terveydenhuollon tietoja niin kuin pelkästään. Ja vammaispalveluiden osalta siellä on ollut suunnitelmien päätösten kustannuksia tai suunnitelmien määriä, päätösten kustannuksia, tehdy asiakastyön kirjauksia. Eli kaikkea sitä dataa, mitä se työntekijä niin kuin on sinne ehkä ymmärtämättä ja tietämättään tietyllä sitoutumisella kirjannut sinne järjestelmään. Ja sitä dataa on käytetty tuossa Katjan väitöskirjassa, mutta myöskin nyt sitten näissä sote-tietopaketeissa, mitä Sitran kanssa on yhteistyössä tehty. Meillä on myös nyt olla ottamassa ennakoivaa analytiikkaa. Meillä on siinä nyt LAPE-hankkeessa ensimmäiset kokeilut alkamassa, eli ensi vuoden puolella ollaan viisaampia siitä, että minkälaisia asioita sieltä nousee yhteisestä datasta. Eli sinne tietoaltaaseen kaadetaan useamman eri järjestelmän kaikki tiedot ja lähdetään sieltä robotilla hakemaan esimerkiksi tietyn, vaikka LAPE-hankkeessa, mitä Riitta tietää paremmin siitä, että mitkä ne oli ne tavallaan se, että ketä tutkitaan niin, mutta vois tämmöisen esimerkin ottaa vaikka vammaispalveluista, että jos halutaan tietää vaikka, että minkälaiset asiat niin kuin on johtanut siihen, että henkilöllä on myönnetty joku palvelu, niin otetaan sen palvelun saaneiden henkilöiden niin kuin joukko ja lähdetään katsoa vaikka, että viimeisen viiden vuoden ajalta louhimaa tietoa, tekstianalytiikkaa ja katsoa, mitä sieltä nousee, että niin voi olla yhteinen nimittäjä siellä, joka nouseekin vaikka terveydenhuollon järjestelmästä jostain teksteistä. Tämä on tosi kiinnostava juttu.
Sen verran pitää sanoa, että siihen tiedon louhintaan nyt Lappeenrannan kaupungin kasvatus- ja opetustoimi lähtee mukaan, eli myös saadaan myöskin sen kasvatus- ja opetustoimetiedot sinne tietoaltaisiin ja lähdetään kokeilemaan sitä kautta. Ja minun on pakko niin kuin sanoa tässä yksi kommentti, että minä en usko rakenteiseen tietoon tulevaisuudessa, vaan uskon siihen, että palaamme vapaaseen tekstiin, unohdamme kaikki kliksut, klaksut, rastit ja kaikki muut luokitukset, ja jonkun ajan päästä meillä on keinoäly, joka tietää sen ja osaa nostaa ne sinne raportteihin. Eikä siihen mene kuin 5-10 vuotta. Jes, sitä odotellessa. Minkä? Joo, mutta et, ei, oikeastaan siis se, että tämä on niinku sellainen malli, mihin sit ehkä kannattaisi varata tämän tarkasteluun erillistä aikaa ja sitten ehkä vähän paremmat asiantuntijatkin puhumaan, mutta tuolla esityksessä on paljon lähteitä, että jos teitä tämä kiinnostaa, ja niin tämä tietojohtaminen, ne palvelut tai sit tietopaketit, niin tuossa on paljon noita linkkejä. Ja sitten tähän loppukevennykseksi, että johtamistahan on monenlaista. Eläinten kanssa se johtaminen on hyvin liinattua. Siitä voi ottaa oppia, jos toimii koirien tai hevosten kanssa. Ja sitten tuo jälkimmäinen on vähän vähemmän liinausta, että pikkasen tarkempi noiden budjettien ja rahojen kanssa tietysti voisi olla. Että jos on virkistysbudjetti ylitetty miljoonalla, niin no, eipä se nyt ihan niin millitarkkaa ole, mutta vähän löytää itsensä tuosta kyllä, kun budjetteja miettii ja tuntuu, että vähän kaikki menee yli, kun niitä karsitaan, niin olo on sitten loppujen lopuksi vähän tuommoinen, että no, meni nyt pari miljoonaa yli, mutta onneksi ei kuitenkaan olla virkistysrahoja ylitetty, että ne on jotain muita sitten asiakkaille meneviä palveluita. Mut kiitos omasta puolestani. Kiitos. No niin, kiitos Merjalle ja Kaisalle. Nyt ihan yksi tosi nopea kommentti tai kysymys tässä kohtaa, ennen kuin siirrytään seuraavaan aiheeseen, että pysytään kohtuullisesti aikataulussa. Sieltä kerkesi ensimmäinen käsi nousta. Muut pitää mielessä sitten lounaan jälkeiseen keskusteluun. No niin, mä oon Vuokkokoko. Tällä hetkellä toimin niin freelancerit, työyhteisö kehittäjänä ja valmentajana, mutta että mä oon työskennellyt sekä niin vammaispalveluissa aikuissosiaalityössä sosiaalityöntekijöiden esimiehenä ja kollegana. Ja mä pitäisin erittäin tärkeänä tietenkin kaikkea, mitä tässä nyt oli tästä kirjaamisesta, mutta että niin kuin tämä mainittiin, että se loppupeleissä on näin kysymys siitä, että mitä työntekijät sitten kirjaa. Ja kun mä oon tietysti katsonut sitten sitä, että kun työntekijöillä on, sosiaalityöntekijöillä ohjaajilla, niin niitä pinoja siellä, kirjaamattomia, niin asiakaskäyntejä ja puolen vuoden takaisia kirjauksia tekemättä 3 kuukautta muuta, niin mä pitäisin erittäin tärkeänä sitä, että ne teistä, jotka olette tekemisissä, niin sosiaalityöntekijöiden niin koulutuksen tai sosiaaliohjaajan koulutuksen kanssa puhuisitte siitä, miten tärkeää on, että siellä koulutuksessa huomioitaisiin tämä, miten näitä kirjauksia pitäisi tehdä. Koska täällä ihmisethän yleensä, kun ne opiskelee, niin ne sosiaalistuu siihen kulttuuriin, missä he opiskelee. Ja niihin laatukriteereihin. Tällä hetkellä opetetaan semmoisia pitkien tarinoiden kirjoittamista. Pitkiä yhteen kysymykseen esimerkiksi opiskeluissa 12 sivun essee. Ja tämä tarkoittaa sitä, että nuoret ja myös jo 30-kymppisetkin niin kuin sosiaalityöntekijät mun kokemuksen mukaan on hirveän niin kuin turhautuneita. Heillä on huono omatunto siitä, kun he ei pysty kirjaamaan niin hienosti kuin se haluaisi. Ja kun tätä tulee työpaikalle, niin saman tien pitäisi pystyä tekemään niitä töitä. Ei enää siinä vaiheessa opettelemaan, että nythän pitäisikin sit kirjoittaa lyhyesti ja ytimekkäästi. Kiitos. Hyvä. Haluaako Kaisa mitä kommentoida tähän pikaisesti? Tosi pikaisesti. Joo, aivan totta. Ja se, että varmasti niin kuin sen määrämuotoisen ja sen rakenteisen kirjaamisen yksi tavoitehan on just se, että se ohjaisi pikkusen niin kuin vastaamaan lyhyemmällä tekstillä. Et toki se on hyvä asia ja kaikkea ei ehkä sitten tarvitse niin kuin sanallisestikaan kirjata.
Mutta että just se, että kirjaamisvalmennusta olisi myös jo siellä opiskelujen aikana, niin olisi aika tärkeää. Ja sitten yhden asian sanon vielä. Minulla on meidän Soskanta-hankkeen esitteitä. Tuossa on meidän lähinnä, jos haluatte viedä sinne omaa organisaatioon, niin siinä on teknistä liittymistä kuvattu tällaisen Saimaa-kanavakartan avulla, mutta siellä toisella puolella on sitten niinku sellaista nimenomaan toiminnallista näkökulmaa myöskin, mitä siellä organisaatiossa kannattaa tehdä, jos aikoo joskus liittyä Kanta-palveluihin. Hyvä, kiitoksia tästä alustuksesta ja jatketaan heti tiukalla tahdilla, eli pyytäisin nyt sitten FCG:stä Mikko Jaakonsaarta tänne Framille ja mitä apua seurannan välineistä voi olla johtamiselle? Ole hyvä.